Moi, mä oon Hanna-Maria ja mä aloitin valmennuskeskuksen lääkeskurssilla syksyllä. Ja nyt mennään jo pitkälti tätä vuotta tai itse asiassa tätä kurssia. 2020 vuosi vaihtunut ja tänään oli ensimmäiset tunnit, kemian tunnit. Oli ihana, kun oli pikkasen breikkiä tossa nyt jouluna. Ehti rauhassa vähän kertaamaan ja laskemaan noita vanhoja laskuja, mitä oli jäänyt välistä. Ja nyt oli kiva lähteä sitten taas uuteen vuoteen ja uusiin haasteisiin. Tässä on hei vielä 5,5 kuukautta aikaa laskea, eli te ketkä muutkin olette tällä lääkiksen valmennuskurssilla ja laskette kohti lääkistä, niin tsemppii tosi paljon. Jaksaa!